Hyvää huomenta. Kello on 7.20. Tänään ei olisi käytännössä varmaankaan ollut mikään hirveä kiire lähteä, mutta iltapäiväksi on luvattu sadetta, niin mä nyt yritän sitten ennakoida, että jos mä pääsisin tosta rinkasta eroon, niin sit mulla olisi vaan joku pikkureppo, mitä kantaa mukana, niin ei tarvitse ympäri Bilbaata kävellä rinkan kanssa, mutta katsotaan nyt. Tänään on joku Basque Festival, eli siis siellä pitäisi olla hirveästi musiikkia ja tanssiesityksiä ja kaikki tällaista. Ja sitten on se pääsiäiskulkue, eli hirveästi hommaa tänään. Näillä mennään. Ja siis eilisiltainen illallinen oli tosi hyvä. Et ensin oli keittoa, pastakeittoa. Ja sitten siihen päälle oli niin kuin tonnikalasalaatti. Ja siihen oli sitten paistettuja paprikoita ja possufilettä, paneroitua possufilettä. Ja sitten jälkiruoksi oli kermavaahtoa, mansikoita ja sitten tietysti siihen viini päälle, että posu et arums, tai sitten alberge caserio posue tai jollain tällaisen nimellä. Jos joku on joskus tulossa tänne, niin siihen ehdottomasti kannattaa tähdätä. Omistaja super mukavaa. Multahan siis mystisesti on lähtenyt täskohan päivän aikana niistä mun rakkuloistani nesteet pois, joten mä sitten eilen totta kai sen isoimman repäsin auki ja otin siitä koko iholärpykän pois, mikä nyt ei ehkä olisi ollut fiksuin teko. Laitoin siihen kyllä laastarin ja täytyy tänään katsoa, että miltä se näyttää, että niin. Mutta ehkä mä ne muut sitten niin sanotusti avaan vasta parin päivän päästä, kun pitäisi löytyä sellainen paikka, missä olisi lämmin. Missä voisi tiedät sä käpytellä niinku varvasläpsyt jalassa ilman sukkia. Mut kun täällä on joka paikassa niin saakelin kylmä. Sit eilen tossa kun mä tein Insta-päivitystä, niin mä vaan kattelin siinä, kun olisin lisännyt sijaintia siihen. La Gronja olisi vaan niinku 97 kilometriä Las Arcoxeen. Kans joku päälle 90, ne on siis ranskalaisella, eli franseksella. Niin vähän tuli taas sellainen, että no, pitäisikö vaan mennä kävelee se, mutta koska siellä on lämpöisempi. Mutta ehkä mä nyt kiltisti käpyttelen tätä nuorttea. Täällä on ainakin tosi kivasti ollut noita huopia. Ja sitten on siis ihan oikeasti lakanat sängyissä, eikä mitään kerttis saipaa niinku franseksella. Mutta siellä on tietysti niin paljon enemmän ihmisiä, niin se kuluttaa vesivaroja, jos pesee 100 lakanaa päivässä. Eli vielä olisi 6 kilometriä ensimmäiseen paikkaan, missä saa jotain kahvetta, ruokaa. Ja oon kävellyt jo 5.3 kilsaa, että tästä tuli taas tällainen 11 kilometrin aamu ennen aamupalaa. On mulla ollut tällainen baby smoothie. Ja sitten on vetänyt mentosta ja dumletikkaria ja tällaista, mitä nyt löytyy, mutta se, että saa sit oikeasti jotain pinchoja tai no, bocadilloa, pinchoa, croissantia, panu chocolatea, kaakaata, tällaista oikeasti ruokaa, niin kyllähän tässä vielä tovi menee, mutta menkööt. Ilman tätä puuhakkuutahan tää olisi ihan sellainen semihieno maisema, mutta minkäs teet, kun pitää tehdä mettätöitä. Eli ensimmäinen aamupala on syöty. Ja vielä olisi sellainen 11-12 kilometriä Bilbaan.
Ja sit siellä mä varmaan syön koko päivän, että paikassa toiseen vähän menee napostelemaan. Aamupalaksi söin tortillaa, elikkä siis sellaista peruna, kananmuna, jutskaa. Ja sit siinä oli salaattia, tomaattia, kinkkua ja juustoa. Ja sitten oli pieni pala patonkia. Tosi hyvää! Elikkä siis kello on 10.15 nytten. Ja niin tässä vielä vähän tällaista tasasta matkaa. Ja sitten sen jälkeen on sellainen 200-300 metrin nousu mäkeä ylös. Ja sama sitten alas. Ja olemme kohteessa. Eli 12 mennessä todennäköisesti on Bilbaossa. Ja 3 pääsee kirjautumaan tuonne hostelliin, niin täytyy tässä varmaan lähettää sähköpostia sinne, että onko mitenkään mahdollista. Mä pääsisin jättämään mun laukun paikka sinne. Tai katsoa tuolta booking.comista, että onko he sellaista säilytysmahdollisuutta. Koska helpompi se kaupungissa on kuitenkin kävellä se niin sanotusti 0,5 kiloa selässä kuin 10 kiloa selässä. Tässä nyt aletaan olla lähempänä ja lähempänä Bilbaoa, mutta sitä isoa mäkeä en ole vielä kyllä nähnyt, että missä se voisi olla, ellei se sitten ole. No joo, ehkä mä sen nyt olen sitten nähnyt, mutta kuitenkin tässä on aika paljon tällaista niin kuin kävelytiellä kävelyä ollut tällaisella esikaupunkialueella niin sanotusti. Vähän tylsää, mutta eipä noin maisematkaan nyt kovin happaset muutenkaan. Metsää tai niittyä ja vähän jotain puroa jossain. Eli toivon mukaan enää pikkasen tätä mäkää kavuttamana, ellei tää nyt päätä sitten kääntyä joku vielä ylemmäksi. Mutta ensimmäinen pocket hug on jätetty jälkeen. Eli tämän mäen noin puoleen väliin on jättänyt sen toivon mukaan sitä tarvitsevalle. On kyllä hauska tää Espanja, kun tää niinku vaan tulee randomisti koiria vastaan. Kieli ihan ulkona, ihan väsyksenä juoksentelevaa. Ja no, onhan niillä omistajat. Jossain kyllä ne varmaan tietää, mihinkä ne on menossa, mutta hauskaa, kun Suomessa ollaan niin tarkkaa, että noiret pitää olla kiinni ja pitää olla saman tien niin kuin helposti kytkettävänä, jos on sille tarves ja jäädi. Niin tää ne vaan oija painaa menemään onnellisena ja ei kukaan niistä ole niin kuin vihainen yhtäkään. Koira on nähnyt haukkuvan, tuot tulee nyt motskari, niin kohta kuuluu kova ääni, niin minä sammutan tänne. Ensin se oli 7 kilometriä, sitten se oli 5 kilometriä, nyt se on yhtäkkiä vieläkin 5 kilometriä, vaikka mä oon kavunut tän saakutin vuoren. Mutta ei tässä, minkäs teet? Tää on kiva, kun täältä löytyy täältä mättäessä rintaliiviä ja kortsupakettia, että jollain on ollut hyvin hirveen hauska joku viikonloppuilta. Eli kello on 1:15 ja mä en vieläkään ole Bilbaossa. Mä tajusin, että sisäänkirjautuminen on 2 jo, eli siis mun ei tarvitse kauaa odotella niin kuin ihan turhan taiteen sitten keskustassa, mikä on hyvä ala. Eli todennäköisesti sit kun mä pääsen Bilbaoon, niin mä vaan käyn syömässä vähän pintsoja ja sitten menen suihkuun ja pesen vähän vaatteita. Toivottavasti siellä olisi kuivausrumpu tai joku kuivaushuone, ihan sama, kunhan mun ei tarvitse niinku märkiä vaatteita ripustaa mistään. Et jos ne nyt sais kuivaksi niinku huomiseksi, niin olisi aika buena, koska eilen tosissaan
pessy mitään vaatteita, niin olisi ihan kiva tänään sitten pestä niitä, varsinkin jos käy Decathlonissa. Siinä on nyt Bilbao, sinne on vielä matkaa. Ja näyttää vähän siltä, että ei ehkä ole minun paikka, mutta sinne on joka tapauksessa mentävä. Ja siellä tulee olemaan kuitenkin tämä pääsiäis. Jutka putka, mikäköhän Mia on muuten menossa? Täytyy tupaa tonne. Noniin. Eli sinne on mentävä. Ei auta, sitä ei voi ylittää, sitä ei voi alittaa, sitä ei voi kiertää. Täytyy mennä lävitse. Suihkussa käyty niin kuin näyttää. Sukat ja alusvaatteet pesty. Ja hirveän hyvä suihku oli. Siis ihan aikuisten oikeasti. Nyt sitten ruokaa vaan metsästämään ja näillä mennään. Nyt on perinteiset kaupunkin mäkkilounaat käyty syömässä. Ja 1,3 kilsaa pitäisi kävellä Guggenheimin museolle, että saa sieltä avattu pari kuvat. Itse museohan ei mua kiinnosta, mutta sen kerran kun täällä päin ollaan, niin tai punaisia minä siis kävelen. Niin, mutta sen kerran kun täällä päin ollaan, niin kai sitä pitää sen kaupungin suurimmat turistin nähtävyydet käydä katsomassa. Niin sellaista. Ja sitten sen jälkeen käyn etsimästä, jos on lisää ruokaa. Sitten voisikin kysellä tytöltä, että missä päin ne on. Niin ehkä voitaisiin tavata ennen kuin alkaa kulkue.